Hyvää päivää. Tänään on vuorossa Eräsähläys Part 3. Ja tänään tutustumme teltan pystyttämiseen. Telttakangasteltan pystyttämiseen, jos tarkennetaan näin heti aluksi. Ja se on aika monipuolinen kapistus se yksi telttakangas. Puhumattakaan sitten, että niitä on monta. Varusteina on telttakiiloja, joita tarvitaan muutama, 4 paracord-narua, 2 telttakeppiä ja 2 telttakangasta. Nämä telttakankaat ovat itäsaksalaisia Zeltbahneja ja kerron niistä nyt vähän lisää. Elikkä tämä on itäsaksalainen Strichtan-kuvioinen telttakangas, jonka mitat on 175 x 175 senttiä. Ja se on 4-muotoinen, mikä on epätavallista niin kuin telttakankaissa. Yleensä ne on 3-muotoisia, mutta tämä on 4. Ja tämän saa myös tietenkin taitettua sadeviitaksi, jos haluaa. Tässä saa laavun, hyvin pienen 1 hengen teltan tai semmoisen erilaisen laavun. Mä en nyt muista sen nimeä, mutta näette kohta. Tämä on vedenpitävää kangasta ja itsessään, ja kuosi on kaunis, purjerenkaat kulmissa ja napit sivuissa. Hyvin kätevää. Näistä kyhätyistä teltoissa olen nukkunut 4 yötä viime kesänä putkeen. Hyvin monipuolinen kapistus. Näitä saa yhteen latomalla, niin no aloitetaan siitä, että jos laitetaan 4 tämmöstä yhteen, siitä saa 4 hengen teltan. Ja sitten sitä voi jatkaa niin monella telttakankaalla kuin haluaa. Itäsaksalaiset ovat ajatelleet asian aivan loppuun asti. Sitten naruna käytän paracord laskuvarjonarua, koska se on niin kestävää, kätevää ja halpaa ja sopivan pituisessa pätkissä. Telttakeppeinä toimii jonkun vanhan teltan alumiiniset kepit ja telttakiiloina muoviset telttakiilot. Yhden Zeltbahnin hinta on varustellekassa vähän reilu 10 €. Elikkä erittäin halpa, jos vertaa vaikka niihin 3-muotoisiin Ponko-kankaisiin. Ensimmäisenä pystytään teille perinteisen laavun yhdestä telttakankaasta. Tämä ei nyt mikään pommin kestävä laavu ole, koska mä tätä videota varten teen vaan tämmösen pikaisen kyhäilemän, ettei katsojat kyllästy. Ja semmonen siitä tuli, ihan peruslaavu. Siinä mielessä huono, että ei suojaa sivuilta ollenkaan, eikä edestä. Toisaalta edessä on yleensä nuotio tai joku muu lämmönlähde, joten ainoaksi heikkoudeksi tässä jää sivu. Semmonen perinteinen laavu. Ja sitten aion tehdä semmoisen laavun, jonka nimeä mä en tiedä, mutta näette kohta minkälainen se on. Luin tämän laavun rakennusohjeet varustellekan sieltä Alasin sivustolta, jossa on leirielämään tarvittavia ohjeita ja tämmöisiä ideoita. Sieltä mä tämän idean sain, ja tämä on huomattavasti parempi kuin tämmönen perinteinen laavu. Siihen tarvitaan 3 telttakiilaa, tietenkin telttakangas
1 naru ja 1 telttakeppi. Tietenkin aina jos suurentaa, niin napittaa 2 kangasta yhteen ja tekee samanlaisen, mutta vaan 2 kankaasta. Tai periaatteessa sitä voi tehdä semmoisen tiiviinkin. Vaihtoehtoisesti tähän ei tarvii ollenkaan telttakeppiä, jos kiinnittää sen pelkällä narulla, jonka mä teen tässä tapauksessa. Äsken kameran kuvakulma oli vähän huono, joten mä nyt esittelen tämän sitten tällä lailla lähikuvassa. Tämmönen kätevä systeemi, jonka mä kiinnitin nyt hätäisesti vaan tuohon puuhun. Ja vähän tiiliä painoksi. Tietenkin, jos oikeasti mennään nukkua, niin sitten tietenkin pitää tehdä paremmin, mutta luonnollisesti. Ja tästä voi sitten, jos laittaa toisen tohon noin, niin siitä saa ihan käyvän teltan. Tämä suojaa paljon paremmin kuin se edellinen vaihtoehto. Ja sitten vielä toinen telttakangas pohjaksi, niin bueno. No niin, sitten viimeisenä aion esitellä sen teltan, mihinkä vaihtoehtoisesti joko 2 telttakangasta, ja jos haluaa vähän tuulenpitävämmän, niin sitten laitetaan vielä toiset 2 mihin päätyy. Ja se on sitten 4 hengen teltta. No, tarvittaessa näistähän voi tehdä semmoisen, että on niinku semmonen 4-muotoinenkin korkea, mutta kyllä se on kätevämpi tehdä semmonen harjateltta. Ja sinne tosiaan mahtuu 4 henkeä. Tosin se voi olla mitä isompi kokoisia miehiä, niin sitä intiimimmäksi se homma siellä teltassa menee, mutta kyllä se nyt saa nukuttua. Serkkupoikien kanssa kokeiltiin kesällä. Ja olihan siellä vähän tiivis tunnelma, mutta kyllä siellä nukutuksi sai. Itse asiassa kun tarkemmin ajattelee, niin mä en viitti sitä tehdä sitä isompaa versiota, koska tuo napittaminen noissa on niin työlästä, koska nuo telttakankaat on uudenveroisia ja ne on erittäin jäykät ne napit. Ja jottei tämä video kestäisi puoli tuntia, niin mä jätän sen napittamisen väliin ja kyllä te tiedätte mikä on harjateltta. Napitetaan sivu kiinni toiseen sivuun ja sitten kiristetään näin, niin se nousee näin. Ja sitten jos haluaa, niin voi laittaa 2 tai tällainen kolmioksi, napittaa sivut ja laittaa vielä päädyiksi. Siitä tulee semmonen näppärä teltta, jonka voi jakaa 4 hengen kesken. Ja sittenhän niitä voi laittaa niitä harjoja niin paljon monta, vaikka 100 peräkkäin jos haluaa. Ja sitten se on niinku joukkueteltta. Tosin vähän niinku yhtä pitkä kuin joku kettutarha tai joku muu. Mutta semmoista. Eli semmoista nyt tänään oli eräsähläys. Ja eipä siinä sen enempää. No joo, se on nyt sitten purkissa tältä päivää. Ja toivottavasti tykkäsitte. Tilatkaa, jos haluatte seurata mun touhuja. Ja tykkäilkää ja kommentoikaa. Ja ehdotuksia saa tehdä. Videoaihe-ehdotuksia siis. Ja sitä rataa. Ihan niin kuin ennenkin. Eipä siinä sen enempää sitten tältä päivää. Ja eräsähläys part 3 on siinä. Niin ja vielä tähän ihan loppuun kiitokset kaikille 39 tilaajalle. On mukava tehdä videoita aina mitä enemmän tilaajia on. En sitä meinaa, että se ei olisi hauskaa muuten.
mutta mitä isompi yleisö, sitä hauskempaa sitä on tehdä. Joten kiitos teille kaikille tilaajille tilauksestanne ja kiinnostuksen. Sanot menee sekaisin, ihan sama. Niin kiinnostuksestanne kanavaani kohtaan. Se on erittäin mukavaa, että jotakin kiinnostaa. Tämmöiset hommat vielä nykypäivänä teknologian aikana. Ja jatkakaa samaa malliin. Tässä vielä ihan loppulopuksi niin kerron, mitä tulee sitten, jos jossakin vaiheessa tilaajamäärä kasvaa yli 100 ja lumet ei ole vielä tullut maahan. Niin mä tein semmoisen spesiaalin. Ehkä mä oon ilopilaaja, kun mä paljastan sen. Mutta semmonen spesiaalin luvassa, että mä pyöräilen 100 tilaajan tullessa täyteen Pietarsaareen, eli noin 60 kilometriä. Semmonen on sitten 100 tilaajan spesiaali, jos semmoisen saavutukseen joskus päästään. Se on moro!